Paluu-yhteyteen podcastissa tutkimme, mitä on olla aidosti ja tietoisesti yhteydessä itseen. Jaan matkaani kehon, mielen ja sielun kautta syvään itsetuntemukseen. Kutsun mukaan vieraita, jotka ovat kulkeneet matkan tietoiseen yhteyteen, ja käymme intuitiivista keskustelua läsnäolon viisaudesta käsin. Paluu-yhteyteen tarjoaa tilan kohtaamiselle ja syville oivalluksille, jotka syntyvät hetken aitoudesta ja yhteydestä. Lämpimästi tervetuloa Paluu-yhteyteen podcastin pariin. Aloitetaan tämä yhteinen hetki läsnäoloharjoituksella. Ja mikäli olet jossain sellaisessa paikassa, että voit sulkea silmäsi, niin anna sun silmien sulkeutua hetkeksi. Tuo huomio omaan hengitykseen. Ja vaan havainnoi hetken aikaa, miten sun hengitys liikkuu keholla. Ja jos sun keholla olisi joku keskipiste, missä se olisi tänään? Hengitä kohti keskipistettä. Ja lempeästi palaa tähän hetkeen. Availet silmiä. Ja ollaan valmiina matkaan. Ja tänään mulla on ilo ja kunnia saada vieraaksi Aino-Sofia. Sä oot erityisesti astrologi, mutta sen lisäksi sä oot erityisesti 2 ihanan pojan äiti. Ja meillä on pitkä historia, jo ehkä vuosikymmeniä voidaan puhua taustalla. Mulla on ollut kunnia aina tuntea sut semmoisena hyvin sydäntä lämmittävänä ja avaavana ystävänä. Niin lämpimästi tervetuloa. Kiitos, että saan olla täällä. Ja koska me ei tiedetä, mitä tänään tapahtuu ja mistä me loppupelissä puhutaan, niin me annetaan tämän yhteyden olla auki tässä meidän välillä ja sitä kautta tunnustellaan, että mitä sieltä juuri tänään haluaa nousta. Ja tämä on asia, johon mä uskon mun elämässä, että juuri ne oikeat ja parhaat asiat tapahtuu, kun me annetaan niiden tapahtua. Ja siitä tässä meidän ohjelmassakin on kysymys. Mutta lähdetään liikkeelle yhdellä kysymyksellä. Eli mitä yhteys sulle tarkoittaa? Ja ehkä jotain siitä, että miten sä oot tullut yhteyteen itsesi kanssa. Mulle yhteys tarkoittaa kaikkea ja sitten samalla se tarkoittaa myös suurta opettelua. Mä oon nyt ymmärtänyt ehkä sen merkityksen vasta näin 45-vuotiaana, mutta tai semmoisen todellisen yhteyden merkityksen itseeni ja sitten tietysti sitä kautta, että miten se niin kuin heijastuu muihin, mutta mulle se on ollut kyllä pitkän matkan takana. Mutta nyt kun mä ymmärrän vähän, mistä on kysymys, niin se on aikamoinen juttu, kun saa kiinni siitä omasta yhteydestä. Ja se muuttaa aika paljon asioita. Kyllä. Ja ainakin mä koen, että se on ihan sellainen niin kuin keskeinen asia omassa elämässä tänä päivänä se, että on siinä kontaktissa, yhteydessä ja tietoisuudessa nimenomaan itsensä kanssa ja sitä kautta pääsee sitten rakentamaan yhteyttä myös muihin. Ja se on hämmentävää, kun miettii aikaa taaksepäin, niin on hämmentävää ajatella, että on voinut elää ilman yhteyttä koko ikänsä. Ihan siis, totta kai sä saat välillä jonkun tatsin siihen, että kuka sä oot ja
pääset jonnekin sinne niin kuin syvälle kiinni. Mutta miten pitkälle sitä voi mennä? Jotkut ehkä mahdollisesti voi mennä koko elämän silleen, mutta mä oon niin kuin elänyt ilman yhteyttä suurimman osan ajasta mun elämää itseeni. Että mä oon ollut vaan sitä semmoista mielen, niin kuin mä oon tosi paljon siellä mielessä ja siellä niin kuin vaikka astrologisesti, kun puhutaan siinä ilmaelementissä, että mä oon niin kuin joutunut opettelemaan sen yhteyden, joka on niin kuin täällä ja tulee alas. Sen maadottumisen ja sen niin kuin, mistä on kysymys. Joo. Mä kyllä samastun tuohon, koska on tosi paljon elämässä elänyt semmoista yhteydettömyyttä. Ja meillähän kaikilla on se yhteys, kun me synnytään. Mm-hmm. Se ei ole asia, joka meiltä puuttuu, vaan kun me synnytään tänne, niin meillä on se yhteys itseen, se herkkyys, kaikki, miten se meillä kelläkin ilmenee, niin se on niin kuin olemassa oleva asia. Mutta sitten maailma tapahtuu, elämä tapahtuu ja usein me siirrytään itsemme ulkopuolelle. Ja mä ainakin näen sen, että se on paljon sitä, että me ollaan jollain tavalla itsemme ulkopuolella ja eletään enemmän ulkoa sisään kuin sisältä ulos. Ja ainakin itse on tehnyt monenlaisia 20 vuotta sellaista matkaa siihen, että löytäisi sen. Ja sitten jossain vaiheessa on ymmärtänyt, että se ei ole niin kuin etsimisen homma kuitenkaan. Että se on enemmän pysähtymisen ja havahtumisen. Mutta silti meillä on hirveä määrä erilaisia työkaluja. Ja mua on ainakin yhtenä työkalulla auttanut astrologia, joka on musta äärimmäisen mielenkiintoinen ja niin kuin valtavan iso kokonaisuus. Niin kuin mun mielestä se on sellaista elämäntiedettä, että mistä tässä elämässä ja meissä on niin kuin kysymys ja miten me kohdataan tämän kaiken ympäröivän maailman kanssa sieltä omasta yhteydestä käsin. Niin haluatko sä avata sieltä jotain astrologian ja jos astrologiaa ja yhteyttä tuodaan jotenkin? No siis, lempiaihe. Tämä on siis, joo. No se, miten mä koen, että miten se astrologia auttaa siinä oman yhteyden löytymisessä, on se, että koska monesti me ajatellaan, että meidän pitäisi olla tietynlaisia, koska muut on tai jotkut odottaa meiltä jotain tai me verrataan itseämme muihin, aletaan lapsena vertaamaan itseämme muihin, niin se astrologia auttaa siinä yhteydessä siinä mielessä, että se selventää tai antaa meille sen, niin kuin se avaa meille, niin kuin, mä koen, että se avaa meille itsemme. Että mä ainakin oman kartan näkemisen ja siihen tutustumisen perusteella on ymmärtänyt sen, että mun on helpompi luoda itseni se yhteys, kun mä saan hyväksynnän sille, että mä olen tällainen, koska mun kuuluu olla tällainen. Tai se, että jos mä koen jotain asioita niin kuin mä koen, niin se johtuu siitä, että se on ihan ok ja se on ihan tosi hyvä, koska mä saan kokea ne silleen, koska musta on tämmöisiä erilaisia puolia. Että se auttoi siinä sen yhteyden löytämisessä siksi, että mä ymmärsin sen, mä sain selityksen sille, miksi mä oon semmoinen kuin mä oon. Ja samalla ymmärsin, että ne asiat, vaikka mitä joku muu on musta ihmetellyt tai ehkä arvostellut, niin mä ymmärsin, että se tekee sen siksi, koska se ei voi ymmärtää, mitä mä oon tai miltä musta tuntuu. Ehkä näin mä tämän lyhyesti. Joo. Hyväksyntä, ymmärtäminen, jotenkin itsensä näkeminen ekaa kertaa jopa joillekin. Niin laajentaa. Mä oon ainakin löytänyt astrologian avulla paljon semmoisia tai nimenomaan semmoista tietoisuutta ja laajentumista siitä, että minkälaisia kaikkia puolia minussa on. Koska me ollaan niin paljon kaikenlaista, että me ei olla vaan jotain tiettyä ja yhtä, joka näkyy jossain yhdenlaisessa toiminnassa, vaan siellä on paljon semmoisia hyvin hienovaraisia asioita. Ja sitten on niitä joitain asioita, mitä me ollaan koko elämä juostu karkuun, jotka on sitä meidän ominta. Ja toisaalta taas on sitten jotain, mitkä ehkä ylikorostuu.
Joo. kun sitten taas jotenkin mä oon ainakin paljon löytänyt myös semmoista tasapainoa siihen niin eri puoliin. Koska kun me ollaan tietysti paljon sitä meidän niin kuin alitajusta toimintaa, mutta kun meillä on myös sit se tietoinen mieli. Ja se tietoinen mieli tarvii aina sen osittaisen ainakin informaation siitä, että mistä on oikein kysymys, josta myös se voi rauhoittua siihen, että Kyllä. okei, että hei tämä, niin sitä kautta musta moni menetelmä on auttaa siihen, että kun me ymmärretään, että täällä on tällaisia ihan konkreettisia asioita, niin silloin se meidän koko sisäisen systeemin on helpompi myös rauhoittua, kun se luo semmoisen jonkun sillan sen tietoisen mielen ja tiedostamattoman mielen välillä. Joo, se on totta. Tuo oli tosi hyvin sanottu, että tietoinen mieli tarvitsee jotain konkreettista vastausta. Joo, just näin. Koska jos kaikki on vaan semmoista yhtä suurta epämääräistä, vaan semmoista, mitä sä et pysty oikein niin kuin jaottelemaan tai pistää lokeroihin tai palasiin, niin on hirveän vaikea saada kiinni, että mistä on kysymys, missä mennään, mistä tämä kaikki johtuu. Sulla on vaan paljon tunteita ja paljon ajatuksia ja se ottaa semmoista lokeroinnista, tietty struktuuri tulee. Kyllä. Joo. Ja mä luulen, että aika monen meidän tietoinen mieli tarvitsee sitä struktuuria siihen, että se voi muodostaa turvan. Kyllä, todella hyvä. Ja meidän tietysti tarvitaan syvempää turvaa sinne alitajuisestikin, mutta välillä tuntuu, että me hukutaan ikään kuin sinne uskomuksiin ja sukuhistoriaan ja siihen kehon. Vaikka se on ihan äärimmäisen tärkeä, sehän ohjaa meidän elämää 95%, mutta se tasapaino niiden molempien asioiden välillä, että ei ole joko tai, vaan on aina sekä että. Joo, niin on. Joo, ja mä ajattelen sen struktuurin niin kuin semmosena, että tavallaan sit kun sulla on tietty struktuuri, tietyt tärkeät asiat on sun logiikalle selkeitä tai hallittavissa, ne menee sun logiikkaan, niin sitten sen ympärillä on paljon helpompi antaa sen kaiken vapaasti elää ja hakea paikkaansa. Mutta jos ei sulla ole niitä struktuureja, niin kaikki on vaan sitä, että ne on niin kuin jossain ilmassa. Mutta se struktuuri, ne niin kuin sitoo. Ne on semmoisia peruspilareita, mistä Kyllä. tulee turva. Kyllä. Joo, ja mä ainakin itse niin olen itsestäni oppinut sen, että kun mä saan jonkun hyvin niin kuin raakileenkin struktuurin, että mä en ole ollenkaan se valkoisen paperin ihminen, vaan mä oon enemmän se, että siihen on valmiiksi piirretty vaikka 3 ja 4 ja lähdetään siitä liikenteeseen. Ja on tavallaan parhaimmillaan silloin, mutta sitten kuitenkin kaikki jätetään ikään kuin auki. Että loput saa tapahtua. Että voidaan tehdä suunnitelma, mutta lopulta on lupa päästää irti siitä suunnitelmasta, koska joku pohjastruktuuri kannattelee siellä, mikä se sitten ikinä onkaan erilaisissa tilanteissa. Mutta jotenkin siihen liittyy aina joku vähän irtipäästäminen, koska sitten kun on yhteydessä itseensä, niin sen jälkeen voi olla yhteydessä toiseen ja sitten siitä yhteisestä yhteydestä rupeaa myös kumpuumaan jotain, mikä on tärkeää just nyt. Ja tässä on nyt mulle tulee heti tästä, että mä tosi paljon niin kuin, tämä, että onko asia turvaa tuova struktuuri ja mikä on se sulle hyvä määrä, että sitä on, että se riittää, mutta että siinä ympärillä pitäisi olla myös sitä tilaa asioiden tapahtua. Niin sitten taas, jos sitä struktuuria on liikaa, niin sitten me mennään kontrollin puolelle ja silloin asiat ei tapahdu. Niin tämä on tosi tämmöinen hienovarainen juttu ja jokaisen vähän henkilökohtainen asia, että mikä on se sulle oikea määrä. Ja missä vaiheessa huomaat, että se alkaa rajoittaa ja mikä on tavallaan se, että sä silti annat, että sitä on vaan sen verran sopivasti, että on myös se luottamus siihen kaikkeen, että asiat tapahtuu. Kyllä. Ja sehän on monesti sitä, että yleensäkin elämässä me tarvitaan myös sitä hiljasta aikaa, me tarvitaan sitä pysähtymistä, koska se on osa itse asiassa struktuuria, se, että sulla on tilaa pysähtyä. Et sitten itselläkin aina välillä käy sellaisia hetkiä innostuksissaan, rupeaa buukkaamaan sitä ja tätä ja kivoja asioita ja sitten huomaa yhtäkkiä, että hop, nyt mennään niinku liikaa sen ikään kuin sen struktuurin sisälle ja sen struktuurin ohjaukseen. Että se ei olekaan enää semmoinen riittävän väliä asia, vaan kalenteri täyttyy ikään kuin liikaa. Että totta kai se
struktuuri on mielen sisäisiä rakenteita, mutta se on myös tällaisia ulkoisia meidän ihmiselämän kalenterit sun muut, niin niiden kanssa niin kuin olemista ja sitten sieltä niiden asioiden peilaamista. Et vaikka itse on kova ja tykkään siis semmoisesta aktiivisesta tekemisestä ja menemisestä ja ihmisistä ja kaikenlaista tällaista, niin mun on pitänyt kyllä viimeisten vuosien aikana opetella niin kuin irti siitä ja sen jälkeen rakentaa uusi silta siihen, että mikä on niin kuin mulle sopiva määrä. Että jossain kohtaa on mennyt niin sanotusti liian kovaa ja luulen, että en ole ehkä ainoa tässä pallon päällä, jolla on mennyt vähän liian kovaa. Me ollaan itse asiassa tutustuttu silloin, kun meillä on mennyt liian kovaa. Joo, niin. Mutta ehkä se kuuluu siihen elämänvaiheeseen, että ollaan kuitenkin armollisia myös juuri sille näin. asialle. Mutta me tiedetään tavallaan tämä, että molemmat tietää tämän, niin kun, että kehityspolun, että mitä on pitänyt opetella ja mitä on niin kun, ja miksi ollaan tässä tänään. Niin. Ei 15 vuotta sitten, kun meitä olisi pantu juttelemaan näitä asioita. Mä haluaisin tietää, mitä silloin me oltaisiin vastattu. Mutta sehän on ihanaa siis. Ja pitää olla erilaisia kokemuksia. Pitää olla välillä käydä siellä toisessa päästä, että sä löydät sinne taas niin kuin tähän päähän. Ja mä oon kyllä niin sitä mieltä, että kaikki mitä, niin kuin, että kaikki on ollut tarpeen. Se on kyllä niin jokainen kokemus. Kyllä. No, mutta Susanna, kerropas, kun me ollaan sun karttaa katsottu ja puhutaan tästä yhteydestä, niin mitä sä oot eniten, mikä sulla on jäänyt siitä niin kuin päällimmäisenä mieleen, mitä sä astrologiasta oot saanut, joka on vaikka tuonut sulle yhteyttä tai jotain muuta semmoista, mikä on ollut sulle tärkeä asia tietää, tai mitä sä oot, niin kuin, mikä on semmoinen, mulla on sun kartta tässä nyt auki, niin mä samalla sit muistutan. Me ollaan tosiaan tätä niin kuin useamman kerran katsottu ja palasia sieltä ja palasia täältä ja yhtä isoa kokonaisuutta ja monellakin tapaa. Ja musta tuntuu, että meni niin kuin pitkään, että mä aina niin kuin oivalsin jotain pieniä asioita kerrallaan ja niinhän se niin kuin meneekin. Ja sitten mä muistan yhden semmoisen meidän ihan tässä hiljattain, olisiko ollut keväällä. Sitten me istuttiin oikein sen mun niin kuin syntymäkartan äärelle ja mä olin pikkusen sille ehkä sitä mieltä, että mua niin kuin ärsyttää, kun mä en niin kuin tajuu. Kun aina kun mä kuuntelen muiden juttuja, jengi saa jotain isoja oivalluksia. Ja mä olin sellaisessa ärsytystilassa, että vitsi kun mä en vaan niin kuin tajuu tätä hommaa. Ja se liittyi siihen semmoisiin niin kuin karmisiin haavoihin. Ja tähän mikä tämä on tämä parantaja? Kiiron haavaa. Ja sitten me ruvettiin sitä käymään läpi. Ja mä olin tosi pitkään vaan, että vitsi kun mä en tajuu. Ja kun mä en vaan nyt niin kuin tajuu. Kunnes mä sitten rupesin tajumaan. Siinä meidän yhteisen keskustelun aikana, mutta myös sitten niin kuin myöhemmin sitä, että mikä se mun haava, se kiiron haava on ollut sieltä. Niin se on yhteydettömyys. Ja mä oon koko elämäni, kaikki mitä mä oon tehnyt suunnilleen, niin mä oon rakentanut jollain tavalla yhteyttä. Ensin siellä liikuntamaailmassa kehon kautta ja ehkä itseeni, mutta myös muille. Ja mä oon aina tehnyt jotain semmoista, mikä liittyy yhteyteen. Nyt mä vasta ymmärrän sen tässä vaiheessa, kun mä oon ihan niin kuin jotenkin sen yhteyden niin kuin keskiössä tässä kaikessa tekemisessä. Niin se, että jollain tavalla lapsuudessa niin tietty emotionaalinen yhteys on ollut niin kuin poikki. Ja se on ollut semmoinen mun joku niin kuin ikään kuin hätä, jota mä en ole koskaan osannut sanottaa, jota ei oikein koskaan ole kukaan ymmärtänyt. Ja se on ehkä isoin asia, jota mä oon niin kuin sun kanssa karttaa lukiessa nimenomaan sieltä ymmärtänyt. Ja sitten kun mä oon sen ymmärtänyt, niin mä oon pystynyt hyväksyä sen ja mä oon pystynyt näkemään ihan selkeän semmoisen niin kuin ketjun, mitä tässä niin kuin elämässä on jotenkin niin kuin tapahtunut. Ja se, että se on niin kuin mun suuri intohimo ja mä haluan jotenkin niin kuin
palvella siitä näkökulmasta, että muut myös löytäisi sinne yhteyteen, kun alkaa itse pikkuhiljaa aina ole aika ajoin yhteydessä. Siis tää on mun mielestä aivan huikeeta, että sä sanot tän tässä. Ja nyt mun on pakko avata tää koko juttu, miten mä tän niin kuin näen. Koska se, mitä tässä sun kartalla on ja mitä mä katson äsken, että mitä tässä ajassa on meneillään sulla, niin siis se, että sä oivalsit ton, ja me käytiin se silloin läpi, niin sen takia me ollaan tässä tänään. Voi olla, että joku muukin asia olisi sut tähän niin kuin tuonut, mutta mä koen sen, että tämä liittyy tähän suoraan, koska sun Kiiron yhtyy sun Merkuriukseen ja siihen omaan ääneen ja siihen viestimiseen, kuka sä oot täällä ja mitä sä oot täällä tekemässä. Joten tavallaan sun kartasta, jos mä tämän niin kuin avaan tälleen muille, niin se sun haava, joka on myös samalla sun parantaja, on yhteydessä siihen, mikä sun ääni tässä maailmassa on ja mitä sä oot tänne tuomassa. Mitä sä oot nyt just tässä tänään tekemässä. Sitten kaiken lisäksi ajassa, jos mä katson niin kuin ajan transiitteja, eli sitä, miten sun syntymäkarttaan on yhteydessä niin kuin tämänhetkinen tähdet, niin Kiiron yhtyy sun syntymäkartan Kiironiin. Plus Pluto on 4 sun Merkuriukseen. Eli tavallaan sä oot aivan sun Kiiron haavojen kanssa niin kuin kosketuksissa tällä hetkellä. Ja ne tuodaan sulle tähän hetkeen. Ja Kiironhan on semmoinen, että sehän kuuluu vaan ymmärtää. Se kuuluu ottaa hyväksi sitä, kuka on. Tai siis se kuuluu ottaa osaksi sitä, kuka on. Se kuuluu hyväksyä. Sitä ei kuulu parantaa, vaan se kuuluu hyväksyä. Ja sitä kautta sä hiilaat itseäsi ja sä voit hiilata muita. Ja sitten se, että Pluton 4 sun Merkuriukseen, niin se, että tässä hetkessä todellakin niin kuin pistetään se, että mikä on se sun totuus siinä, mitä sä sanotat. Miten sä itseäsi niin kuin avaat, miten sä viestit sitä, kuka sä oot. Että on niin kuin tosi mielenkiintoista. Joo. Ja tässä näkee, miten pienillä asioilla voi olla tosi käänteentekeviä juttuja tässä elämässä. Että sä tapaat jonkun ihmisen, joka sanoo sulle jotain. Useimmiten sä vielä koet sun sisällä jotenkin semmoiset, että hei, mun pitää jutella ton kanssa, tai mun pitää mennä tapaamaan toi, tai mun pitää soittaa tolle, mä menen ton hoitoon. Niin niitä pitäisi kuunnella siksi, koska ne on täällä jonkinlaisena viestinviejinä sulle, että sä pysyt siinä sun oikealla polulla. Näin mä ajattelen. Joo. Ja ainakin itse huomaa elämässä sen, kun se yhteys on lisääntynyt, niin näiden tärkeiden niin kuin tapahtumien ja kohtaamisten havaitseminen on niin kuin tosi paljon selkeämpää. Mm-hmm. Ja se, että niihin ikään kuin myös tarttuu kyseenalaistamatta sitä niin paljon. Eli sen oman intuition, jos sitä nyt intuitioksi halutaan kutsua, niin sen kuuntelu. Ja erottaminen siitä se vähän, että miltä musta tuntuu vai mitä mun täytyy todella niin kuin tehdä. Tai kenen hoitoon tai kenen kanssa lounaalle. Ne on ihan sellaisia asioita. Ne on pieniä juttuja. Ne on pieniä juttuja. Joskus ne voi olla tosi isojakin asioita, mutta kyllä ne pienet asiat on niitä, jotka todella johdattaa sinne ikään kuin omien sisäisten aarteiden äärelle. Ja mä ajattelen senkin takia, että ne on pieniä asioita, koska kun mä ajattelen silleen, että asioita järjestellään myös meidän ympärillä paljon, että ne olisi meille suosiollisia, niin jokainen ymmärtää, että isoihin järjestelyihin menee tosi paljon aikaa. Joku, että me saadaan maailmankaikkeus alkaa järjestää meille oikeaa rakkaussuhdetta, niin siihen voi mennä vuosia, että ne asiat niin kuin kohtaa. No isojen järjestelyjen takana, mutta sitten taas joku lounastapaaminen, niin se tapahtuu niin helposti. Se tavallaan joku sysäys siihen tulee niin paljon nopeammin. Ja silloin mä ajattelen, että jollain lailla, jos nyt käytetään vaikka sanaa universumi, niin se pystyy jeesaamaan meitä helpommin semmoisissa pienissä jutuissa, koska ne on helpommin järjestettävissä. Me kuullaan ne nopeammin ja ne niin kuin kohtaa meidät nopeammin. Ja sitten kun me aletaan niin kuin menee niitä kohden aina, niin yhtäkkiä ne isotkin kuviot löytää paikkansa helpommin. Kyllä. Mä jotenkin ajattelen, että ne pienet on monesti myös sitä sellaista, että me opetellaan myös sitä vastaanottamisen taitoa ja kuuntelun taitoa semmoisilla aika helpoilla arkisilla asioilla, jolloin sitten myös sitten niitä isompia ja
massiivisempia asioita voi ruveta elämään sitten virtaamaan. Joo, näin on. Mä jotenkin itse ajattelen, että tärkeää olisi jotenkin pysyä vähän niin kuin pois tieltä. Että ainakin itse olen paljon elänyt sitä kautta, että on niin hirveä määrä kaikenlaista kontrollia ja hallintaa siihen. Ja totta kai elämässä on paljon asioita, joita täytyy myös ikään kuin ihan kontrolloida ja jotenkin hallitakin. Mutta sitten samaan aikaan mulle on ainakin käynyt niin, että se kontrolli ja hallinta niin kun on tukkinut sen tien ja sen tavallaan semmoisen elämän virtauksen. Ja sitten se rupeaa olemaan tosi tahmasta. Ja jotenkin se tulee, mä näen ainakin, että se tulee enemmän ulkoa sisään. Me eletään vähän sellaista aikaa tässä yhteiskunnassa, että on hirveä määrä kaikenlaisia määritelmiä siitä, mitä meidän tulisi olla ja minkälaisia meidän kannattaisi olla ja miten kannattaisi tehdä. Ja kaikkeen on ikään kuin vastaukset saatavilla. Google kertoo jokaiseen kysymykseen, jos ei Google, niin sitten AI sen jälkeen. Että ikään kuin vastaukset aina löytyy jostain muualta. Ja me ollaan helposti vähän semmoisessa niin kuin huumassa, että me unohdetaan, että loppupelissä itse asiassa ne vastaukset löytyy sieltä meidän sisältä. Ne kaikista keskeisimmät vastaukset, mutta me ollaan jotenkin käännetty se virtaus siihen toiseen suuntaan ja unohdettu se oman sisäisen maailman niin kuin kontakti ja se AI ja tietokone ja Google, mikä siellä meidän omassa systeemissä on kaikilla. Oma matkani erilaisten coaching-harjoitusten parissa on tuonut elämääni valtavasti hyvää, etenkin syvää sisäistä rauhaa. Olen vuosien aikana nähnyt myös, miten asiakkaani ovat kokeneet merkittäviä positiivisia muutoksia. Jotta tätä muutosmahdollisuutta voisi kokea mahdollisimman moni, olen yhdessä muiden ammattilaisten kanssa kehittänyt Access-audiosovelluksen, joka tarjoaa NLP- ja coaching-harjoituksia suoraan arkeesi. Sovelluksen avulla saat lisää tietoisuutta, löydät yhteyden itseesi ja saavutat sisäistä rauhaa, missä ja milloin tahansa. Lataa Access-sovellus kaupoista ja aloita matka kohti sisäistä rauhaa. Ja mun mielestä tulee niinku ihan siis yksinkertaisesti siitä, että menee liian kovaa. Jos mä puhun niin kuin oman yhteyden löytämisestä, minkä mä tietysti ainoa, mistä mä voin tietää niin kuin oman kokemuksen kautta, niin on se, että ei ole vaan osannut pysähtyä. Mulla se on ollut sitä. Ei ole vaan osannut. Koko aika vaan jotain, koko aika tekee, menee, miettii, touhuaa. Että semmoinen ihan totaalinen pysähtyminen ilman mitään, niin kyllä mä sen olen oppinut vasta nyt viime vuosina. Joo, ja mäkin olen vuosia niin kuin valmentajana ja kouluttajana niin kuin opettanut semmoista tavoitteellisuutta. Ja mulla on tosi erilainen suhde siihen tänä päivänä. Että mä näen, että on ihan hirveän tärkeää, että meillä on jotain tavoitteita ja meillä on jotain pyrkimyksiä elämässä. Sitten samaan aikaan mun mielestä meidän pitäisi pyrkiä yhtään mihinkään. Ei pitäisi yrittää yhtään mitään, vaan enemmän niin kuin antautua sille elämälle. Ja jotenkin mä myös ajattelen, että se mikä meidän, niin kuin, mitä me vaikka tavoitellaan, niin se on jotain, mitä me ikään kuin voidaan kuvitella, mikä on jo joskus ollut totta. Ei ehkä itselle, mutta jollekin. Niin se tulee aina historiasta käsin. Et mä näen, että meillä on niin paljon enemmän ihmisinä koettavaa ja opittavaa ja nautittavaa tässä elämässä, että me ei vaan voida käsittää, miten kauniita asioita me voidaan tuoda meidän elämään, kun me ei olla eletty niitä todeksi. Niin jos me niillä kauhean tarkoilla, strukturoiduilla tavoitteilla ikään kuin lukitaan se meidän niin kuin tulevaisuus, niin me saadaan aina jotain vanhaa. Se on vähän jo eltaantunutta, vaikka se tuntuisi itselle jotenkin tosi upealta. Et vaikka niin kuin tavoiteasetanta on niin kuin, menetelmänä hyvä, joku aarrekartta on menetelmänä hyvä, on paljon hyviä käyttökelpoisia menetelmiä, mutta meidän pitäisi aina tosi tarkkaan miettiä, että mistä lähteestä tämä lähtee. No se ja on mitä, se. ja mitä sen jälkeen tapahtuu, kun sä oot tehnyt, sä oot unelmoinut ja näin. Jääksä sä ikään kuin kiinni siihen unelmaan vai oot sä oikeasti tästä hetkestä käsin elät ja sitä kautta
elä todeksi tämän, koska tämähän on ainoa asia, mikä on totta. No tämä lähdeasia on se. Tämä on niinku tosi hyvä. Et mistä se niinku, tuleeko se sun sieltä jotenkin sun alitajunnasta ja jostain syvästä oman viisauden lähteestä se, että mä haluan ostaa mummon mökin? Vai tuleeko se siitä, että mun kuuluu tehdä se? Tai nämä on todella hyviä kysymyksiä. Tai toteutanko mä jonkun toisen toiveita? Tai... Ja sehän vaatii semmoista niinku raivorehellisyyttä Kyllä. itseä kohtaan nimenomaan, että kenen elämää tässä mä elän ja toteutan. Ja rohkeutta tehdä eri lailla, jos sä saat kiinni, että tämä ei ole mun, niin se on olla jollekin tosi iso juttu tehdä toisin. Kyllä. Tai se, että sä oot koko elämän haaveillut jostain asiasta. Ja sit sä vaan jatkat sen haaveilua ja meet sitä kohti. Ja ehkä se ei ollutkaan. Sä et ole koskaan pysähtynyt, nimenomaan pysähtynyt ja tullut tietoiseksi siitä, että mikä on oikeasti tämä, minkä mä haluan tässä elämässä saavuttaa. Ja sitten mun mielestä myös tosi tärkeää on se, että miten helposti sä lähdet tekemään tai menemään kohti jotain tavoitteita tai unelmia, jotka on syntynyt vaikka sun ja sun miehen vaikka yhteisistä jutuista. Tai siis se, että jos sä oot parisuhteessa, niin miten helposti kun me halutaan sitä yhteyttä muihin ihmisiin ja yhdentymistä muihin ihmisiin, ja se on meidän sisäinen tarve, niin se, että saattaa mennä jotain kohden tajuamatta, että se ei olekaan mulle niin tärkeää, kun se on vaikka sille toiselle. Että jotenkin, jos mä astrologisesti mietin, niin tosi monilla se oinasenergia on aliravittu. Eli se, että tiedettäisiin, mulla on tosi paljon asiakkaita, ja oinas siis tarkoittaa, että minä haluan tai minä tahdon, niin on yllättävän paljon ihmisiä, jotka ei osaa vastata siihen kysymykseen. Mulla on todella paljon sellaisia asiakkaita, jotka sanoo, että mä en tiedä. Mä en tiedä, mitä mä tahdon ja mitä mä haluan. Kun on koko ikänsä tehnyt, mitä muut haluaa. Ei osaa enää erottaa sitä. Kyllä. Ja niiden täytyy opetella erottamaan se ääni. Ja se ei ole helppoa. Jollekin, joka tietää vahvasti, mitä tahtoo, niin tämä voi kuulostaa aivan hullulta. Mutta se on, jotkut ei tiedä sitä. Ja jotkut, jotka tietää, niin voi olla, että se ei ole se, mitä ne itse tahtoo. Että sekin on tärkeä asia. Niin kun, jos mä yhtä asiaa elämässä, yhtä työkalua ikään kuin käytän itseni parissa, niin mä kyseenalaistan jatkuvasti omaa ajattelua. Mä haastan, ja se ei nyt tarkoita sitä, että mä oon joka aamu sillä lailla, että onko tämä nyt totta ja niin kuin sitä kautta, mutta lempeästi haastan ja kyseenalaistan, että lähtökohtaisesti on aika harva ajatus, jota mä ihan ensimmäisenä uskon, mitä sieltä mun mielestä tulee. Ja se on, mutta mä suhtaudun siihen lempeästi ja ehkä aika myös humoristisesti välillä, että tommonen ajatus. Että, anna joku esimerkki, mikä sulla tulee mieleen. Mitäs nyt voisi olla? Koska mä tiedän, mitä se tarkoittaa, mä ajattelin, että kaikki ehkä tiedä. No, mä oon tässä viime vuosina sukeltanut tosi syvälle mun mieleen monellakin tapaa. Ja mä oon niin kuin havahtunut siihen, että mulla on aivan hirveä määrä kontrollia. Ja mä en ole ollut koskaan perfektionisti. Mä en ole ollut koskaan sen tyyppinen ihminen. Mulla se kontrolli ei ole niin kuin ilmentynyt. Tai että mä oon aika sopeutuvainen erilaisiin tilanteisiin ja erilaisiin ihmisiin ja niin kuin kaikkea tällaiset. Se on ollut tosi piilossa se kontrolli. Ja sitten kun mä oon niin kuin havainnut sen, niin sitten kun mun mielestä tulee joku ajatus, että no, tämä nyt vaikka pitäisi tehdä näin ja tällä aikataululla ja sinne suuntaan ja joku tämmöinen asia. Voi olla ihan joku työasia tai mikä vaan. Niin mä niin kuin pysähdyn sen äärelle, että onko tämä tarpeen laittaa tämmöiseen tiukkaan pakettiin tai struktuuriin. Mä esimerkiksi löysin tämmöisen niin kuin kontrollijyväsen, joka on ihan niin kuin, tavallaan niin kuin
turha ja triviaali asia. Se ei varsinaisesti vaikuta mun niin kuin elämään, mutta mä vuosi sitten tajusin, että mä oon aktiivisesti pitänyt sellaista ajatusta, että meidän perheeseen ei tule lemmikkieläintä. Koska sitten kun mä tajusin sen asian, että mulla on tämmöinen ajatus, mä en ollenkaan itse asiassa vastaa sun kysymykseen, mutta ehkä se tässä. Joo, kyllä. Ja mä tajusin, että mulle siellä toisella puolella olisi ollut se, että jos mä olisin sanonut, että tavallaan, että jos mä en sano, että sitä ei tule missään tapauksessa, niin se vaihtoehto on vaan, että no sitten tästä aktiivisesti ruvetaan lemmikkieläintä hommaamaan. Mä muistan tämän hetken, mä olin vajaa vuosi sitten ystävän luona Nitsassa, ja mä siinä yhdellä aukiolla kävelin ja mä pysähdyin. Siis mikä juttu tää on? Että miten niin, jos mä en aktiivisesti ajattele, että meille ei tule lemmikkiä, niin toisella puolella se olisi se, että mä rupean aktiivisesti hakemaan meille lemmikkiä. Sitten mä ajattelin, että ei mun tarvi kontrolloida tällaista niin kuin lemmikkiasiaa. Se voi olla ihan neutraali asia. Mutta mä oon niin kuin, aina ollut sellainen niin kuin tehokas toiminnan ihminen tavallaan. Joo. Tai siksi minut on niin kuin myös, ja itse olen myös oikein mielelläni itseni sellaiseksi nimennyt, niin yhtäkkiä siinä välissä ei ollut muka mitään. Niin, että tavallaan sulla oli olemassa, niin kuin, että pitää olla jompikumpi. Kyllä. Joo, jos mä kontrolloisin sitä eitä, Joo. niin siinä tavallaan tulee joku kontrollin menetys siihen, että mun pitääkin aktiivisesti ruveta tekemään jotain muuta. Eikä se niinku perustu yhtään mihinkään. Mutta mä rupesin niinku tällaisia pikkuasioita niinku vielä havainnoimaan lisää. Ja mä rupesin tajumaan, että mikä määrä täällä on tällaisia, jotka puristaa ja pitää kiinni. Jotka tulee vaan jostain. Ne vaan tulee jostain, koska onhan tässä nyt jo 48 vuotta kanssa tallattu tätä elämää ja aika paljon kaikenlaista ehtinyt tapahtumaan. Niin kyllä se, ja nyt mä oon sitten sen jälkeen aika monessakin hetkessä aina löytänyt uudenlaisia kohtia, missä se kontrolli on. Ja se on ikään kuin myönteistä, siinä ei ole mitään kielteistä. Ne on hyviä asioita. Ne näyttäytyy semmoisina elämässä sellaisina niin kuin aika hyveinä. Asiat on järjestyksessä ja aina olen ajallaan ja tällaisia juttuja. Niin sitäkin mä niin kuin aina kyseenalaistan, että. Mutta tämä on niin mielenkiintoinen asia. Ja että tavallaan, että onko meitä tehty tämmöiseen ylipäätään edes tämmöiseen tilanteeseen ja tämmöiseen elämään, että asiat pitää olla niin sanotusti järjestyksessä. Että miksei ne voisi olla enemmän vaan jotenkin välitilassa. Siis Kesken, niin. Niin. Ja onko kaikki tarkoitus aina saattaa valmiiksi? Joo. Ja sellainen niin kuin olemisen, niin kuin puhdas oleminen on semmoinen asia, jonka äärellä mä oon kyllä ollut kanssa niin kuin paljon. Ja se on myös osa sitä mielen sisäistä niin kuin kyseenalaistamista, että tarviiko tehdä yhtään mitään. Ja mihin se tavallaan se huomio ohjautuu myös siellä niin kuin mielen maailmassa. Että ohjautuuko se siihen, että jos mä oon ikään kuin ei tekemättä, niin ei tekemättä on se, että mä vaikka katson jotain ohjelmaa tai näin. Ja mulle se ei ole niin kuin ei tekemistä, vaan ehkä ei tekeminen on sitä, eikä se välttämättä istumista paikallaan, mutta se voi olla istumista paikallaan. Mutta siitä hetkestä puuttuu kaikki pyrkimys tuottaa jotain. Ja tämä nyt mun täytyy sanoa tää tässä, kun mä olin tänään semmoisessa opettajan ja vanhempien tapaamisessa tuolla koulussa, missä yhdessä vanhempien kanssa käytiin läpi sitä, että mitä voi opettaja ja vanhemmat tehdä sille, että luokan työrauha paranisi ja se levottomuus laskisi. Niin mun yksi ehdotuksista oli se, mitä kotona voi tehdä, että vanhempien pitäisi
opettaa lapsille sitä, että ei ole mitään. Koska mä ajattelen, että se on semmoinen asia, mikä on unohtunut tosi varmasti, tai siis, että siitä pitäisi muistuttaa, ja se on niin kuin olemisen yhteyden tärkeimpiä asioita, että miten lapsi oppii olemaan niin, että sille ei ole harrastusta tai aktiviteettia tai ruutua tai jotain, vaan että sitä opetettaisiin ja näytettäisiin hänelle, mitä on oleminen. Se, että asiat on välitilassa, ei ole mitään. Mm. Ja sitten siellä ei kaikki ymmärtänyt, mitä mä tarkoitin sillä. Tai mulle tuli sellainen olo, Joo, että se ei ollut niiden mielestä niin kuin se, millä tätä ongelmaa niin kuin ratkaistaan. Ja mä taas ajattelin, että se voisi olla tosi iso asia. kyllä. Mutta ehkä ongelma siinä on silloin se, että se vanhemman tulisi näyttää esimerkkiä siitä olemisesta. Ja moni on tosi... Ja itse ymmärtää se. Kyllä, on vieraantunut siitä olemisesta niin voimakkaasti, että ei edes ymmärrä semmoisen olemassaoloa ja sen tarpeellisuutta, Niin. kun on niin paljon kaikkia myös tärkeitä asioita ja harrastuksia. Ja on tärkeää, että lapsilla on monipuolisesti harrastuksia ja ne ovat aktiivisia ja miettivät sitä ja miettivät tätä ja viedään sinne ja tänne, niin siinä on paljon puolia. Niin. Ja se ei ole niin mustavalkoista, mutta kyllä se, että mä ainakin välillä, kun meillä kotona tulee, että äiti, mulla on tylsää, mä sanon, että tosi hyvä. Niin, kyllä. Aktiivisesti tylsistymistä. Mutta kyllä niin kuin tämmöisissä asioissa saa ihan katsoa niin kuin itseään peilistä. Kyllä. Niin. Kyllä. Ja myös myönnän sen, että mulla on myös siinä niin kuin peilin katsomista ja paljon niin kuin semmoista itselle muistettavaa, että se meinaa helposti mennä siihen, että täyttää jollain. Kyllä. Mutta vanhemmuus on elämän upein ja vaikein tehtävä. Kyllä. Ehdottomasti. Ja siinä jos pyrkii johonkin täydellisyyteen, niin on varma epäonnistuminen on aina edessä. Ja matkalla kun ollaan joka tapauksessa, mutta se, että läsnäolo on kuitenkin se keskeinen asia, että meillä myös muodostuu se yhteys niihin lapsiin. Ja kyllähän ne lapset peilaa meiltä, me peilataan niiltä. Ja jos meillä ei ole itsellä yhteyttä itseemme, niin ne lapsetkaan ei pysty sitä samalla tavalla muodostamaan. Ja lasten kanssa huomaa hyvin sen, että nehän huomaa susta heti, oletko sä läsnä. Kyllä. Ne näkee sen saman tien. Ja mikäänhän ei rauhoita niin heitä kuin se, että sä olet läsnä. Sä et saa lasta rauhalliseksi, jos sä et ole siinä läsnä. Ja ne kyllä näyttää sen. Mutta tavallaan niin kun siitä huomaa sen, että mikä niin kun levollisuus tulee itselle ja muihin ihmisiin sun ympärillä, kun sä oot yhteydessä itseesi ja sä olet läsnä. Niin se energia sun ympärillä on aivan erilainen. Aivan erilainen. Kyllä. Siihen voi liittyä, koska jos se yhteys puuttuu, niin sulla ei ole mitään, mihin sä voit liittyä. Ja mehän tarvitaan ihmisenä liittymistä. Meillä tarvii olla se oma yhteys, mutta sitten sen lisäksi me tullaan ihmisiksi vasta yhdessä. Me ollaan laumaeläimiä ja se liittymisen kokemus on ihan äärimmäisen tärkeää. Mutta nyt kun meillä meni tämä ihanasti tämmöiseen vanhemmuuskeskusteluun, niin mä haluan kysyä, että mitä astrologia on niinku antanut sulle äitinä? Aivan valtavasti. No mun pojat on ihan kuin niiden syntymäkartta. Ja mä ymmärrän, tää on niin hauskaa ja niin ihanaa ja niin huvittavaa, mutta siis mun vanhempi poika on hyvin tämmöinen niin kuin Saturnus-painotteinen ihminen. Eli siis niin kuin semmoinen, että hän on niin kuin hyvin järkevä. Hän on hyvin kyseenalaistava. Hän on jopa hyvin epäilevä. Hän on hyvin, hän tarvitsee konkreettiset vastaukset kaikkeen. Ja hän on semmoinen niin kuin
mullekin vähän semmoinen kuin ankara isä välillä, että kuulepas äiti, että onko tämä tehty ja onko tästä nyt järkeä. Ja siis siksi mua naurattaa tämä, koska hän on niin siis tämmöinen. Ja sitten vaikka se, mitä mun pienempi poika on opettanut, joka on niin kuin, hänellä on paljon leijonaa kartalla, niin hän on opettanut mulle sen, että mitä tarkoittaa, kun jossain ihmisessä on semmoinen valtava leijonan energia, eli semmoinen, että hänen niin kuin suurin asia, mitä hän toivoo vaikkapa, niin on niin kuin vaan ilo ja vapaus. Että se on niin kuin hänen, kun hän on niin kuin siinä, että tavallaan mitä tarkoittaa, kun joku ihminen on täyttä valoa, niin sen hän on opettanut. Mutta siis paljon semmoista, että mä ymmärrän niin kuin, sen, että mä näen ja ymmärrän sen, miksi he käyttäytyy, kun he käyttäytyy. Ja se, että kun he on vielä lapsia, jotka ei niin paljon mieti sitä, tai ihan pieniä lapsia, no vanhempi poika alkaa tietysti miettimään, kun hän on kohta 12, että enemmän sitä, että mitä muut ajattelee. Mutta kun on pieniä lapsia, niin hehän on puhtaasti sitä elämän energiaa, mitä he on. Ei he mieti, että miten heidän käyttäytyminen välttämättä niin vaikuttaa, siis näin. Niin se, että mä näen tavallaan tosi silleen luonnollisena, niin kun ymmärrän sen, että miten se energia on luonnollisesti heissä semmoista kuin se on. Ja sitten, mutta siis tosi paljon mä saan valtavasti apua siihen, että kun mä katson heidän karttaa, että miksi he kokee semmoisia asioita ja miten he kokee. Siitä on niin kun, ja sitten kun olen muillekin heidän lasten karttoja avannut, niin se on ollut tosi hyödyllistä. Koska lapset on erilaisia, niiden kuuluu olla erilaisia ja jokaisella on omat juttunsa. Jollekin on vapaus tärkeää, joillekin on se, niin kuin tavallaan mun toiselle lapselle on tärkeää vapaus ja se, ettei rajoitettaisi ja toinen tarvitsee, niin kuin se saa turvaa niistä rajoista. Niin 2 täysin eri asiaa. Mutta mä en ehkä ymmärtäisi sitä, tai että mä jotenkin mun mieli tarvii sen jonkun logiikan silleen, että ahaa, tässä on nämä jutut ja joo, tämä johtuu tästä. Että joku tietysti voisi olla vanhempana niin kehittynyt, mitä mä en ole osannut olla. Että ymmärtäisi vaan sen, että he on erilaisia. Mutta mä jotenkin mua helpotti se, että mä ymmärrän, miksi he on erilaisia. Nimenomaan millä tavalla ne on erilaisia. Joka tapauksessa ne on erilaisia, mutta millaisilla semmoisilla niinku hienovaraisilla prinsiipeillä ne on juuri niitä omanlaisia. Ja miten niitä voi niissä tukea sitten ja tavallaan tuoda sitten niissä hetkissä, kun on ne molemmat läsnä siinä, niin jotenkin, että miten tuodaan se turva niille molemmille. Kyllä. Samassa tilanteessa, ja samoilla eväillä. Joo, ja sitten just niin kuin mullekin, niin mähän koin, että vasta sen jälkeen, kun mun astrologinen kartta oli avattu, niin mähän sain silloin niin kuin selityksen sille, miksi mä oon semmoinen kuin mä oon. Niin mä saan sen saman selityksen niille lapsille. Se niin kuin loksahtaa mun logiikkaan. Kyllä. Että mulle astrologia on loogista. Niin kuin, jotenkin. Joo. Meillä alkaa tässä pikkuhiljaa tulla valitettavasti aika täyteen. Vastahan me päästiin. Niin, vastahan me päästiin. Ehkä me otetaan jossain kohtaa uudestaan. Mutta onko jotain, mitä sä haluat tähän vielä loppuun sanoa? No ehkä sen, kun puhutaan siitä yhteydestä, niin se, että jokainen voi kokea yhteyttä eri lailla ja eri ihmisille saattaa olla erilainen tapa päästä omaan yhteyteen erilainen, että luottaa siihen, mikä tuntuu itsestään oikealta. Että sama ei välttämättä päde kaikille, että löytää sen oman tavan maadottua ja rauhoittua ja päästä itsensä luo. Jollekin se voi olla helpompaa aamulla, jollekin se voi olla helpompaa illalla ja me ollaan niin kuin tosi eri rytmisiä, erilaisia ja eri tavoin, mutta että mikä toimii niin kuin sulle. Niin ehkä sen mä haluaisin sanoa. Joo. Ja mistä sut löytää, jos joku nyt kokee kutsua tulla sun vastaanotolle, niin mistä sut löytää? No, mut löytää tällä hetkellä Instagramista, mutta mä en tiedä, pitäisikö mun sanoa, että mua ei löydä mistään, koska eilen mun Instagram suljettiin. Se meni niin kuin, mikä tää on tää sana? Bänni. Niin, joo. Niin mulla tuli ihan semmoinen olo, että onko tämä mulle se oikea kanava? Että onko tässä nyt joku tämmöinen sanoma? Mutta sitten se avautui ja se on taas auki.
Mutta tällä hetkellä Aino Sofia Kojonen ja Instagramista. Eli niin kauan kun sivut ovat auki, niin olen löydettävissä sieltä. Sitten kun jotain tapahtuu, niin sitten mä keksin jotain muuta. Mutta joo, sieltä. Hyvä. Mm. Sydämellinen kiitos tästä ihanasta yhteyden hetkestä. Kiitos. Kiitos Susanna, että sain tulla. Kiitos.